huomenna tota, hieman erilaista laulu. Tää on Sormuksen viimeisestä ajoilta tää laulu. Niin kai sitten. Thank you.
nimittäin pieni poika. Oletteko pojat muuten valmiina siellä? Mikä on Aatsi-Jalan tilanne? Aina kun ollaan täällä hollittomalla keikalla, niin Aatsilla on just tommonen tilanne ton jalan ja käden. Mä luulen, että siellä on mestehukka. Siellä on mestehukka täällä jatkalla. Come on.
semmoista rekkaa henkeä, ei se ollut vähän? Aina on ollut semmoista pientä kaukokaivuuta jollakin tavalla havaittavissa meidänkin laulussa. Ja ei ihan satumalta, mutta Australia on kummitellut monta kertaa. Niin kuin tässäkin laulussa. Kenguruiden maa. On mulla suunnitelma, joka toteutuu. Joku päivä kun näin palkasautuu, mä lähden lemmeen. Laillaakin pääsee. Mä olen päättänyt sen, lähden menemään. En tiedä vielä mihin, ei kai se väliinkään. Silti vaan menkää, taakse mä en tee. Olen kuuntelijan ruudella maassa töitä tarjolla. Taas lähtö tulee mieleen. Rikastun ja osta saaren, majan bambuista rakennan. Rommi kulla tuumainen, mä kaivan rannalla. Palvot aurinko, jos sinne pääsisin.